No niin, täällä ollaan paistunturin erämaan laijolle. Suuntaus tästä kuueksi päiväksi tuonne tunturiin. En ole mitään kauhean pitkiä hiihtomatkoja tälle reissulle suunnitellut, mutta tavoitteita on vain yksi. Ja se on rautu. Nyt alakumatkalle mulla on tässä seuraakin. Maria ja Ella tuli samalla kyvillä tänne. Erotaan sitten tuossa jossakin vaiheessa. Testissähän mulla on tälle reissulle nyt pari uutta juttua. Suurimpana ehkä nämä vetoaisat, mitkä viimeinkin värkkäsin tähän mun pulukkaan. Toiveessa olisi, että mä olisin nyt vähän ohjattavampi tuolla pöpelikössä ja sitten ei ehkä kaatuilisi niin herkästi. Katsotaan, miten lähtee toimimaan. Lämmin keli kyllä. Onneksi tuo hanki ei upota tämän enempää, niin täällä on ihan inhimillistä hiihellä. Koitetaan nyt tälle päivää niin päästä Kuoppilasjärven autiotuvalle ja sieltä sitten meillä tiet erkanee. Tää on vegaaninen, eikä tää oo edes pahaa. Nyt on tuota keskipäivä. Ja mun kompassin pohjoisnuoli osoittaa suoraa aurinkoa. Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Mun uusi kompassi, jonka ostin syksyllä, kun edellisessä kääntyi neula osoittaa väärään suuntaan. Niin nyt se sama on tapahtunut tälle mun uudelle kompassille. Eli tämä osoittaa 180 astetta väärään suuntaan. Ei oo todellista. Siis oikeesti, onko näillä kompasseilla jotakin antipatioita meikään kohtaan? Ei vaan pysy suunnassa. Uskomaton homma. Jotakin mä tein vissiin väärin. Nonni. Mukavan näköinen pikku tupa. Vähän kirpsää kompi keli. Ai että. Hyvin
hyvin kyllä tuntee, miten tuo aurinko jo alkaa lämmittää. Sitten lähdetään kattelemaan sitä rautua. No niin, tästähän se seikkailu nyt vasta alkaa. Eessä olisi semmonen 3 päivää yksinään tuolla tunturissa. Ei oo autiotupia enää siellä. Käyn vaan siellä vähän pilikillä ja sitten varmaan pallaan tuohon tuvalle. Tai että mikä kelit oikeasti. Tässä vettää kohta, että arskat silmille ja rasvaa naamaa. Ai ai, en ole koskaan täällä aikaisemmin käynyt, mutta silti tuntuu niin kuin olisi kotiin tullut. Ei näy puita enää missään ja lekkiä valkoisia tuntureita joka suuntaan. Joo, kartan mukaan tässä jossakin pitäisi olla järvi. Joo, sen verran kylmä vinkka tuolla pihalla, että ajattelin pistää teltan pystyyn ennen kuin alan pilikkimään. Mutta sen voi sanoa, että sormia ei täällä palele. Sain tämmöset aivan jäätävän hienot poronahkarukkaset. Kiitoksia Eetulle näistä. Ei ehkä niinku maailman näppärimmät, mutta todella lämpimät. Ja jos ei muuta, niin näillä pääsee ainakin heittämällä Hansolo apupilotiksi. Oho! Rautu tuli! Heti tuli! Mahtava homma! Rautuhan se siellä! Reissu ekaa kalaa. Siitä vaan isompaa hakemaan. Rautuhan se! Peli on avattu! Harmittaa, että soho, joka on unohtu kotiin. Tässä on hyvä kokeilla näköpilikkimistä. Ei hetkinen. Termarin kuppi saa toimia siinä tehtävässä nyt. No. Tässä on kalaa. Joo, jäätyy hetkessä tuo avannon pinta. Ei oikein toimi tuo näköpilikkiminen. Jos tässä kovin tämä keli heikkenee vielä, niin minä löydän kohta takaisin teltalle. Toisaalta ihan tyytyväinen, että jäin tähän. Ollaan tässä tämä yö. Nyt on! Jes! Pikku rautu. On kyllä pieni. Joo, kyllä minä lähden takaisin teltalle nyt vielä hyvän sään aikana. Thank you.
No ei ollut ihan kalaton päivä kuitenkaan. Ahki on tuossa kairassa kiinni, niin ettei vaan pääse karkaamaan, jos tuuli yltyy. Joo, en tiedä. Pitäisikö sitä kuitenkin varoita makkaraa perunoille? Joo, eiköhän ne ole valmiita. No. Ketsuppi on jäätynyt. Yllätys. Ja sitten vaan ääntä kohti. Toimii joka kerta. Kyllähän tuo tekisi mieli vielä. Pötkötellä, mutta takas tää lähteä kahtoon, miltä tuo maailma näyttää tänne. Jaha. Joo, kyllähän lumi on semmonen, että jos sille pienikin reikä jää, niin kyllähän se löytää reitin sisään. Siellä on nyt alla meikä housut. Oho! Oho! Täällähän on nättiä! Hehe! Wow! Ei paha! Ahkiokin vielä näkyy ja... Sukset on jossakin tuossa. Ja sitten piliikille. Ja sitten vaan entistä syvemmälle erämaahan. Toivon mukaan kalastuspaine siellä on vielä pienempi ja kalat isompia. Tai se on ainakin se mun teoria.
Eihän mä tätä seutua tunne niinkö ennestään ollenkaan. Kattokaa tätä paikkaa oikeasti. En muista milloin viimeksi ollut näin onnellinen. No okei, muistan. Se oli silloin kun Suomi voitti jääkiekon olympiakultaa. Mutta tämä on melkein yhtä hienoa. Kyllä tuossa aamulla kun tuulessa koitin ähärätä ahkiota kassaa ja aamutoimet vaan venyy ja venyy, niin ajattelin, että kannattaako tässä nyt lähteä arvokasta pilikkiaikaa haaskaamaan tähän hiihtämissä? Nyt voi sanoa, että kannattaa. Aivan tajuuttoman siistiä. Ja täällä ei oikeasti ole yhtään ketään muita. Mä nousee. Syvemmälle. Joo, se oli jo ainakin kuudes reikä tähän järveen. Aina sieltä vaan nousee tuota möhnää. Kyllä se pitää lähteä vielä hiihtelee seuraavalle järvelle. Aurinko kyllä laskee ihan justiis. Oli paha. Oli pahan päivä. Pikkusen höyryä nämä. Kuulet. Energia vajeeseen vähän poisilimä pitkoa. Tämä se on kyllä yksi niitä päivän huippuhetkiä. Pääsee sulloutumaan makkuupussi esissä. Sitten ei muuta kuin hyvää yötä. Ei ole mikään maailman lepposin pilikkisää tänään. Vähän tuuleksi. No jospa se ei noita rautuja haittaisi. Nyt tulee. Rautu! Täällä on kyllä semmonen fiilis, että koko ajan ootte, että milloin tuolta kävelee jääkarhu selän takkaa. Ei ainakaan vielä. Nyt tulee jotakin. Sintti. Joo, ei oo mikään aivan älytön syönti tuolla. Piti tulla välipalalle. Tänään olisi vaniljaa jäätellä.
Yes. Ei sitti. Sitti taas. En kyllä muista milloin on näin sitkaasti liikkinyt tämmöisessä kelissä. Tää kohta pitää lähteä kyllä jatkaa matkaa. Vähän rupesi tämä keli heikkenemään. Ajattelin, että olisin nyt purkanut leiriä vielä siirtynyt tänä iltana vähän kauemmaksi, mutta en kyllä enää uskalla. Tästä voi tulla kunnon myrsky. Onneksi täällä on ainakin lunta, mistä rakentaa. Näin. Ja sitten jos mietitte, että minkälainen hyöty tuommoisesta pienestä muurista on, niin ei tule ollenkaan. Kylläpä se keliin kehitti. Justiin kerkesi suurimman osan kamppestakin laittaa kassaa, että lähden vielä hiihtämään. Totesinpa sitten, että se ei ehkä ole turvallisin vaihtoehto. Se ei tarvi kuin yhden mokaan, niin sulta lähtee teltta niin, että et näe sitä enää ikinä. Pitää toivoa, että se keli tässä yön aikana vähän rauhoittus, koska huomenna olisi pakko hiihtää pikkusen pidempi siivu. Joo, se on huomiselle vähän enemmän hiihtämistä ja vähän vähemmän piliikkimistä kuin alun perin suunnittelin. Katsotaan, ehtiikö piliikille enää ollenkaan. Sovittiin Maria Ellan kanssa, että huomisiltana taas tavattaisiin tuolla Kuoppilasjärvellä. On sinne vähän hiihtämistä. Pitää toivoa, että tuo keli ei ainakaan pahemmaksi enää menisi. Kyllähän tuo nyt pikkusen on rauhoittunut. Se näytti välissä jo melko pahalta. Näkiikö myrskypilivet valuu alas tunturista tuolla horisontissa. No, katsotaan miltä huomenna näyttää. Joo, tuuli on vähän maltillisemmissa lukemissa tänä aamuna. Viime yö oli välillä niin kuin olisi pyykkikonneessa ollut. Heräsin nyt pikkusen aikaisemmin, kun tässä on tätä hiihtomatkaa vähän enemmän. Ehtii sivakoimaan. Vähän tuolla näyttäisi olevan huonompi näkyvyys tuolla yllällä. No ei se auta kun laittaa kimpsut vaan nyt kassaan ja sukset ja laakka.
No pääsin nyt vähän alemmas tuolta tunturista. Alkaa olla jo aika arktinen meininki. Voi vaan kuvitella, että minkälaista se olisi jollakin oikealla naparetkellä. Onhan tuolla tuiskussa niin omalla tavallaan jotenkin todella nättiä. Ja nyt sitten vaan kohti Kuoppilaisjärven autiotuppaa. Jos kaikki menee putkeen, niin tämän reissun telttailut on telttailu. Sitä saattaisi ehtiä tässä vielä sitten kuitenkin käydä tuossa yhdellä lammella piliikillä. No niin, tämä on todennäköisesti tämän reissun viimeinen piliikkimahdollisuus. Joo! Joo, joo, joo. Semmonen. Kyllähän tämä pannulle mahtuu. On se sitkaassa kala. On se sitkaassa. Mitä minä jotakin väärin teen? Tiedäs vaan mitä. Minä melkein kerkesin jo kaikki kamppeet kerätä pois, niin sitten tuli vielä yksi. Yes. No niin, siinä on taas Kuoppilaisjärven tupa. Jaa, täällä ollaan kotosalle. Kyllä, täällä on tupa lämmin. Terve. Oi, kiitos, kiitos. Ihan vasta mekin tultiin. Saatko meille kalaa? Oon, katsotaanpa. Puretaan vähän reppua. Okei. Okay. Siinä ne on. On se hieno kala. Niin se vain lähestyy tämäkin seikkailu loppua. Ihan hyvin nämä on kyllä nämä aisakki pelittänyt, ei siinä. Kyllähän se seuraa vähän näppärämmin kuin narulla. Siellä ehkä vähän se on kehittämisen paikkaa tässä silti, koska kuvaamista ajatellen, niin onhan se naru edelleen niin kuin huomattavasti parempi. Tässä kun on näissä aisoissa kiinni, niin joutuu aina tuo vyön ottamaan pois, jos haluaa kameraakin asetella. No se toinen huono puoli tietysti tuossa on myös se, että jos ahkio sattuu kaatumaan, niin sen kääntäminen pystyy on kyllä huomattavasti työläämpää vielä kuin narun kanssa. No onneksi se ei tällä reissulla kuitenkaan montaa kertaa ole kaatunut. Kriittistähän se on se oikeanlainen pakkaaminen siinä tietysti. Ja maasto! Maasta onneksi on ollut tällä reissulla helppoa. Että jatketaan testailua. Mutta joo, kyllä minun pitää tästä lähteä sivakoimaan
Koittaa ottaa Maria Ella kiinni. On sovittu, että huomenna aamusta tullaan tuohon kylille ja lähdetään siitä ajelemaan sitten takaisin etelään. Tämä seikkailu on kyllä ollut aivan älyttömän hieno. Todella onnistunut reissu. Mukavasti oli pientä haastetta tuo tuulenkin muodossa. Kala oli ehkä pikkusen turhan tiukassa välillä, mutta en minäkään ihan ilman saalista kuitenkaan jäänyt. Suurraudun etsintä jatkuu kuitenkin vielä. Pitää tästä, kun kotiin pääsee, niin ruveta suunnittelemaan seuraavaa kohdetta.